Во! Смотрите. Katsokaa. Poltan kaiken täällä. Я жгу все. Ну не все, но вот смотрите. Katsokaa. Я взял и, как называется, перерезал все, вот, чтобы было бы очень ровно так. О. Mä leikkasin kaikki tosta auki, että olisi enemmän tilaa. Ja plus leikata tosta liikkurilla. Ja tässä on se aukko. Katsokaa, tässä on aika paljon tätä tilaa. Se voi oikeasti nyt olla vähän enemmän ihmisiä tai olla yksin tässä. Тут можно быть больше места и люди могут больше быть здесь. Вот.